Kas näin annetaan lähtökäsky ja saman tien pystyy pelaamaan klubi Kasper Terhoa numerolla 67. Tavoitellaan oikeasta laidasta, mutta hän ei palloon pääse. Lidi löytää Kevin K. Sivi Benissanin, joka lähtee pikkuhiljaa laittaa ryskyttämään. Ja nyt hienosti löytyy Terho ja Terho tulee jo boksiin. Tässä olisi jo vetopaikka ja sitä Terho hakee. Rankkaria klubi vaatii. Sitä ei tule. Enqvist oli hyvin sijoittuneena, mutta saman tien lähtee vyöry jälleen tulemaan. Lähtee syöttö Musacille ja Musacin pudotus. Se menee klubille. Kovin nyt hidastelee klubi ja Hilton ottaa erittäin röyhkeän riiston. Hilton, Musaci. Musaci lähtee laukomaan etukulmaa kohti. Henriksson vähän räpeltää, mutta ei siitä sen kummempaa tule. Heikkoja kohtia näyttäisi olevan, että TPS on päässyt vähän vahvemman oikeudella niistä. Jo jotain pientä rakentelemaan. Holman päälle pallo tulee. Takatolpalla olisi tilaisuus, mutta Henriksson onnekkaastikin taitaa aika refleksinä lyödä tämän pallon kauemmaksi. Anini pyrkii nopeaan vastaiskuun. Hyvä syöttö oli Sanjualle. Oikealla menee Tero. Sitten myös oli Sanjua syöttöä tavoittelee. Koponen on kaukana maalistaan ja todella rohkeasti lähtee tilanteeseen. Nyt on Terho kentän pinnassa. Koponen tuli erittäin kovaa tilanteeseen. Katsotaan nyt sitten, kuinka Kasper Terhon tässä kävi. Lehtiranta. Anini. Anini hakee Heiskasta. Nyt oli tärkeä katko. Karlssonilta sieltä pääsee taustalta Kukic yrittämään vetoa. Hyötynäkökohtaa soveltaa Enqvistä. Tästä pääsee eteenpäin syökkäämään. Jakonen haastaa Didiä. Jakonen boksissa. Pieni on kulma. Ja kulman potkuksi tämä menee. Syy Benissan rajaheitto heittämään. Kinnus on mainio katko. Sitten on tiukka paikka. Musacille pallo päätyy onnekkaasti. Hän antaa Jakoselle. Jakonen vasurilla takakulmaan ja tolppaan kajahtaa. Nyt Jakonen käyttää sitten sitä niin sanottua heikompaa jalkaansa. Ja vallan mukava kuti lähtikin, mutta pienestä oli kiinni. Todella pienestä oli kiinni. TPS johtomaali. Sonny Hilton, nyt tulee vähän prässiä. Anini on aivan iholla, mutta Hilton pääsee pallon laitaan laittamaan. Lehtiranta vastaan Musacin, pallo jää vielä pelattavaksi. Hilton tavoittelee Jakosta, Didi vastaa Jakonen. Jakonen pääsee boksiin, mutta sen verran pystyy Didi häiritsemään. Nyt Sohla Henriksson, Jakonen yrittää kattaa päällä. Ehkä kauden hävyttäviä viimeistelyyrityksiä. Sisään se ei mene, mutta tyylipisteitä ropisee. Jakonen, Hilton. Enqvistin aikana keskusteluissa puhuttiin muistaakseni siipimiehestä, mikä oli sinänsä ihan hauska, mutta en tiedä, onko sitten jalkapallo niin käyttökelpoinen termi sinänsä. Toki kaikki ne on tyhjästä kuitenkin luotu aikoinaan. Pohjolainen. Hyvä pallo. Tästä pääsee Hilton keskittämään. Se on voimakas keskitys ja sinne tulee Jakonen. Kyllä on Jakosella tänään ollut hajulla useampaan kertaan maalintekoa, mutta vielä ei ole sikaria saanut Oskari Jakonen palaamaan. Lähellä on käyty 3 tekopaikkaa hänelle laskettavissa. Periaatteessa jos ajattelee sitä yhtä, missä hänellä jäi vähän laukaus piippuun ja meni kulmaksi, niin siinäkin paikattynkö. Nyt tulee puolustusta klubille paikattynkö. Anini. Ja tästä heilataan pallo maaliin. Eipä tarvitse klubi todellakaan paljon. Nopea vastaisku ja Samuel Anini junior iskee julmasti pallon maaliin. Kimmokkeen pallo ottaa matkan varrella, mutta maali tästä kuitenkin tulee. Se tuli kuin salama kirkkaalta taivalta ja iski Turun palloseuraan todella kivuliaasti. Tässä nähdään tämä hara syöttö, josta Anini pääsee tulemaan ja saako Holmaa jalkaa väliin. Kyllä saa ja se tässä taitaa olla kotijoukkojen kannalta ikävästi se ratkaiseva tekijä, että Koposella ei ole mitään palaa tähän palloon. Anini pistää pallon säkkiin. Heiskanen tavoittelee Anini ja Penga puolustaa ja Anini on kyllä todella liukas kaveri. Hyvä syöttö oli Sanjualle. Kvassili Benissan. Tässä olisi klubilla vielä tilaisuus rakentaa toinen pussi tähän jakson lopulle. Ja ei todellakaan ole kaukana. Taisi että tällä kertaa Kinnusesta kimmokkeen ylärimaan osuu Kevin Kvassili Benissan. Klubin onneksi oli Jakonen ajanut vähän syötöstä ohi, eli ei ollut mitään mahdollisuutta ottaa tuossa palloa matkaan. Nyt jälleen hyvä riisto ja aika ylhäällä. Latonen saa pallon
Latonen lähtee itse vetämään ja maalin katolle. Joakim Latonen pallon saa. Sihvonen. Jakonen pääsee etenemään. Ja sitten Jakonen ampuu pallon aivan stadionilta ulos. 4 riviä vaille jää. Nyt aukeaa TPS:lle ilmaiseksi paikkaa. Musatsi jää vähän katselemaan, ihmettelemään. Kalabatama ei veto koskaan lähde. Siirtelyä Jakonen. Ja kulman potku tästä TPS:lle tulee. Tässä taisi kyllä nyt aika hyvin kiteytyä TPS:n tuskainen tilanne. Ai. Olipa nöyryyttävä tilanne tämäkin. Jos oli Benharaja heitto huvittava, niin mitä tässä sitten tapahtuu? Eli tämä kova työ meni tavallaan hukkaan ja nyt pääsee Didi tästä vielä hyökkäämäänkin. Toppari Didi nousee hyvin ja antaa Haninille. Hanini laukoo ja tulostauluun kajahtaa Joakim Latosen nimen kohdalle. Eli ensin Samba Bengalta väärä heitto ja sitten se on Hiltonilla heitto, joka ei koskaan lähtenyt. Pallo lipsahti hänen näpeistään hänen päänsä. Pallo oli vielä takaraon puolella, niin kädet tulivat kyllä eteen, mutta pallo ei enää mukana ollut. Musatsi pääsee lataman. Henrikssonilta todella omituisen näköinen torjunta, mutta se toimii polvella pallo kauemmaksi. Tai fysio käy katsomassa, mikä hänen tilanteensa. Jakonen kaikkensa antoi ja maalipaikkoja hänellä oli, mutta ei pysty niistä rokottamaan. Sitten nukkuu klubivahti Elmo Henriksson, joka kyllä tietynlainen villikortti on tässä pelissä ollut. Musatsi hakee Espinosaa. Didi, joka hetki sitten makasi kentäpinnassa tuskissa, näyttänyt olevan ihan hereillä. Hilton pallo boksiin jälleen. Siitä tulee toki Lehtirannan kautta nähdäkseni kimmoke, mutta jälleen ottaa polvilla torjunnan Henriksson. Kinnunen nostaa palloa boksiin. Siellä on Holma ja siinä oli ensimmäinen paikatynkä TPS:lle tällä toisella jaksolla. Katsotaan sitten, missä iskussa Kinnusen vetojalka on tänään. Lupa on annettu ja Kinnusen kuti lähtee, mutta oikealta hieman ohi. Pallo jää boksiin, mutta Heiskanen pääsee purkamaan. Hilton. Ja siinä on paikka, mutta oli myös paitsio. Kalabatama pääsi yrittämään lähietäisyydettä ja sitten siellä makaa klubitoppari Matti Peltola ilmeisestikin. Tässä vielä tilanne uudestaan ja siinä selkää rysähtää nähdäkseni Rasmus Holma. Sen myötä Peltola sinne tantereeseen jää. Edelleen siihenkin nähden, että TPS:llä on kotikentällä ollut vaikeaa, niin kyllä tätä täytyy yllätystuloksena pitää, mutta TPS:n hyökkäyspeli edelleen on pahasti tukossa. Sitten pääsee Terho yrittämään ja lähellä on klubi toinen maali. Se vilahtaa kuitenkin hieman Koposen maalista ohi. TPS:n rajaheitoksi tämä menee. 6 lisäminuuttia menossa. Missään tapauksessa ei TPS:llä enää kauan armon aikaa ole. Ja se armon aika loppuu siihen. Klubi 04 ottaa voiton 1-0. Vierasjoukkue nappaa pisteet Samuel Anin juniorin maalilla, joka syntyi 42. peliminuutilla.